Hei, ihanaa lauantai-aamupäivää kaikille. Tänään mä ajattelin tehdä ihan vaan tämmöisen lyhkäisen videon siitä tästä mun uudesta multi-miniginshistä. Tää on Nannan paperia Helmestä. Mä pyysin Nannaa tilaamaan tän tuossa kesän alussa. Alltså idag tänkte jag göra en sån ganska kort demo om den här multi-miniginsha som man kan göra sån ringalbumer med. Den här är beställd av Nannan paperia Helmi. Det hittar du på Facebook, hennes sida. Eli niin tää tosiaan on Nannalta. Mutta katsotaan minkälainen se on. Hyvin kevyt. Det väger inte så mycket, det är lätt att hantera den här. Ja sen mukana tulee 2 erilaista leikkuuterää itse peruspaketissa. Alltså det kommer 2 sån här som gör lite olika hål. Tää on perusriite, circle, ja sitten on disk. Mä en tiedä mikä disk on edes suomeksi, mutta siihen tulee sellaiset erilliset rinkulat ja siihen voi lisätä aina paperia. Jag vet inte vad den här heter på finska, men förlåt, på svenska. Men det är sån här som man kan sätta och ta bort papper. Anyway, eli aloitetaan. Eli leikkuuterä laitetaan paikalle. Mä sätter den här på sin plats. Och sen här på sidan så finns en sån här, och ja, kanske jag borde visa, eli täytyy näyttää ensin. Tässä leikkuuterässä on aina, että mikä kokoinen paperi, että mihin kohtaan tämä ohjain tavallaan laitetaan. Alltså det finns här sån mått. Att exempel när jag har A4 nu så sätter jag det i A. Vi sätter in det här först. Eli toi menee tuohon Ahan. Ja sitten ruvetaan leikkaamaan. Och så gör vi hål. Måste se till att den följer precis den här, så styr det att den blir rätt de här hålen. Eli sen täytyy tukeutua tähän, että ensimmäiset reijät tulee oikeaan kohtaan. Ja sitten painetaan. Sådär. Tämä otetaan pois. Ja sitten jatketaan. Niin sitten täytyy laittaa, täällä on tämmöinen pidike, mikä pitää paperin painaa. Niin se laitetaan aina tokavikan reikään. I näst sista hål från den här sidan. Och så gör man följande. Nostetaan ylös och så lyfter man upp. Täydelliset reijät. Jatketaan och så fortsätter vi. Ja taas. Och så ser man. Helt perfekt. Och sen de sista eli viimeiset sitten. Noin. Pidetään paperi suorassa ja noin. Så. Siinä on koko A4 nyt sitten. Här har vi en hel A4. Och så fortsätter man tills man har tillräckligt med papper. Eli sit vaan jatketaan. Eli tää oli A4, tehdään näin. Sitten on esimerkiksi, voi tehdä toisen pienen. Niin silloin tää laitetaan myöskin tohon Ahan. Voi tehdä ihan minkä kokoisia tahansa näitä albumeita. Vaikka egentligen hos små eller hos stora som man bara vill med den här. Noin. Ihan täydelliset. Helt perfekt. Ja så här liten, eli tommonen pieni. Sitten entä A5. Sama kohta. Ja täytyy muistaa aina, että tää on se selkäpuoli. Eli tuohon. Noin. Otetaan pois. Tokavikan reikään, ta bort den. Och så sätter man igen så att den hålls på plats, på rätt plats, och ner den där. Noin. Ylös. Ja sitten vielä kerran en gång till den. Så. Sitten on tämän mallinen ja tää tulee B-kohta. Mä oon merkannut nämä valmiiksi, ettei tähän kulu aikaa. Noin, sitten se otetaan pois ja sitten taas siihen tokavikan reikään. Ja ylös. Ja noin. Taas. Ja sitten sama A6. Eli tässä se menee taas tuohon saman, eli B. Ja samma sak. Bort med den där.
Det här är en A6-storlek. Helt perfekt. Och lite större. Och igen en B. Bort med den där. Eli toi otetaan pois. Sitten toi kiinnitetään taas tonne. Noin. Sådär. Och så sätter vi en dit. Aha, nu blev det lite snett för jag satt inte tillräckligt bra dit. Men pointsi. Och sen är här en sån här smal. Alltså man kan göra riktigt så här smala också en album. Eli voi tehdä tosi niinku tällaisia kapeita. Eli tähän 2 rengasta. Eli näin toimii tämä, mikä tekee ihan tavallisia noita reikiä. Sitten vaihdetaan. Niin mä näytän esimerkiksi tämän nyt sitten. Tän disk, mikä se sittenkin onkaan suomeksi. Eli tässä kun tää on A4, niin mä oon merkannut valmiiksi, että se laitetaan tämä kohtaan A. Noin. Näin. Eli tulee tollasia. Sitten taas laitetaan se kiinni. Ylös. Eli näin käydään läpi koko tämä. Nämä on tämmösiä, kun voisit vaihtaa. Ja nämä oli tosiaan ne 2, mitkä tuli ton paketin mukana. Hei, mä joka tykkää myöskin sitten sitoa kirjoja ihan käsin Coptic-systeemillä, niin mä tilasin erikseen tähän sellaisen, joka tekee täydelliset reijät sekä kanteen että näihin sisälehtiin. Alltså jag som tycker om att binda ihop böcker också för hand enligt Coptic, så beställde jag också den här manicken som gör de här hålen färdigt, så då slipper man det här att använda linjal och nål och det ena med det andra. De här blir helt perfekta. Eli tästä tulee ihan täydelliset reijät. Kokeillaan. Eli ensin tämä sisällä. Kannattaa tuon lukitus ottaa pois. Noin. Ja nyt mulla on... Tehdään tällainen. Leikitään, att tää on kirjankanssi. Alltså det här är nu själva pärmen sen till den där boken som jag ska sy. Eli tää tulee D-kohtaan. Ja sitten tietenkin toi selkäpuoli. Noin. Näkee. Tossa on reijät. Och så fortsätter vi. Sitten taas lukitus. Och så låser man den dit. Och tar man upp. Sådär. Nu har vi hål i själva den här pärmdelen. Eli kannessa on nyt sitten reijät. No entä sitten kun tehdään sivut? Tää nyt on varmaan ehkä turha. Mä laitan, tää on aika jämäkkää tää mun kopiopaperi. Alltså, nu har jag de här signatyrerna, alltså själva de här sidorna till själva boken. Och då måste man köra in en sån här Annamaa nickel för att få dem dit. Eli sitten tähän tulee tämmönen toinen ohjain kokonaan. Jotta saadaan ne reijät tähän keskelle. Alltså man måste använda en Annamaa nickel för att få de här hålen här i mitten. Då var man ska sy den där boken. Så var det igen D. Eli taas siihen D-hän. Ja nytten katsotaan, että se menee suoraan sinne. Toivotaan parasta. Tämä on aika paksu paperi. Joo. Tar vi bort den där. Otetaan toi pois. Ja sitten taas tää, nyt vähän hankala kun tää valkoinen paperi. Det är ganska svårt att se när det är bara vitt det här pappret. Men att man ska sätta den där, det sista hålet. Och göra de sista nu sen då. Sådär. Eli noin. Eli tosta nyt varmaan näkyy sitten.
Eli reijät tuli täysin tuohon keskelle. Ja ne on tämän kanssa, kannen kanssa täysin samassa kohtaa. Näkyy vähän huonosti, kun tämä on valkoinen paperi, mutta eli kun se kirja sidotaan koptik, man syr ihop den här vägen då. Så ser man att de är exakt på samma ställe, de här hålen. Underlättar massor, hej. Det här att man kan köra dem sådär, så blir de helt rätt och helt rakt. Eli tämä tosiaan nopeuttaa, silloin saa ne reijät ihan täysin suoraan ja oikealle paikalle. Yes. Sitten mulla on vielä yksi osa tähän miniginshiin. Eli tämä ei kuulunut siihen aloituspakettiin, vaan tämän mä tilasin erikseen. Eli tämä on sellainen, mikä tekee mahdollisuuden sitoa kirjan tai sivut yhteen kuminauhan kanssa. Mä tietenkin unohdin tilata siinä samassa ne kuminauhat. Toki tämmöiset varmaan voi tehdä ihan itsekin ihan tavallisesta kuminauhasta. Mutta tämä mahdollistaa sellaisia, että sit voi niin kun tavallaan sivuja lisätä, ottaa pois. Itse asiassa aika hauska. Alltså den här hörde inte den där startpaketen utan den här beställde jag skilt. Det här är en sån där att man gör, jag visar snart, men så att man binder ihop de här sidorna med en gummiband som jag förstås glömde att beställa. Det måste jag göra, eller sen kan man ju också själv säkert göra. Måste testa lite. Men jag ska visa hur man gör de här. Igen, en sån här, sätter hit den. Och här finns också samma, hej, att här är de här vart man ska sätta den här ena manicken. Eli tässä on myöskin nämä samat mitat, että mihin kohtaan tuo ohjaaja laitetaan. Noin. G. Den här sätter man dit. Och så gör vi där. Och där. Ensimmäiset, det var första. Och sen det här är i E, tää tulee E-hän. Mä kerron kohta mikä ero näillä on, jag ska snart berätta vad det är för skillnad mellan de här. Och sen F. Sådär. Eli näin. Eli näissä on ainoa ero se, menee tällainen, että kuin leveä tämä selkäosa on. Että jos tätä haluaa koristella, mikään muu ei tässä eroa muuta kuin se, että kuin leveä tämä on. Enda skillnaden med den här bredden på den här ryggen. Att den här är förstås bra, om man sätter gummiband här så kan man ju dekorera den här. För det är lite mera utrymme där än här. Men det är förstås en smaksak, hela beroende på hur tjock den där själva boken blir. Eli itse asiassa se, että kuin paksukin tavallaan siitä kirjasta tulee, niin määrittelee tämän. Mitä muuta eroa tässä ei ole. Taas hauskaa. Täytyy muistaa tilata niitä kuminauhoja tai sitten tehdä itse sen. Mutta tämä on tavallaan myöskin niin vähän erilainen tapa sitoa. Så det här är en lite annorlunda sätt igen att binda en sån här bok och sätta ihop de här sidorna. Skojigt! Testa! Alltså då gör man, här är den här. Tässä on tää nyt, mikä on sit se renkaat. Eli paperit laitetaan tähän. Noin. Sådär. Första sidan och den sista. Ja viimeinen. Se menee nurinpäin. Nostetaan pois. Ja sitten laitetaan tänne alle. Osata tämän hiittaan. Ja sitten painetaan. Osa trykkäämään. Voilà, se on siinä. Tosa. Otetaan tuosta, kun tää on niin mustata. Niin tässä on rengasvihko. Enjoy the magic of the season. Näppärää, eikö oo? Näitä on vaikka helppo tehdä joululahjakseen. Helt perfekt att göra som julklapp. Hela bara, vet jag, annars bara. Himla roligt att göra.
Näin. That's it.